Tervetuloa jakis 6 päivää, puhutaan pitkästä. Ootin muuten virossa, ei suorassa kamera. Kohta. Nyt on suorassa. Eli tervetuloa jakis 6 päivää, jäikin tuolta ja jakis 6. Pitkästä on Suomesta, puhutaan taas. Ketään siellä tippuu virossa, riippuu sunta, riippuu. Tää on mennyt ikään kuin Marjana. Mitä oli? VV-talosta häädettiin Marjatta ja Nona on häädetty ulos. Vittu tarvitaan laossa, ne ei enää ole, asukkaan häädettiin pois. Eli kaksi asukkaan häädettiin pois siitä. Vittu tarvitaan, eli Marjatta ja Nona häädettiin pois. Ja viikon tehtävä teille kertoo tästä. Viikkotehtävä, kabinettipeliä, nyt alkaa poliittinen vääntö. Ja Pitrotoa puhutaan, Pitrotoa Suomi. Siellä asukkaita on nyt yhteensä vielä, kun kaksi asukkaita lähti pois. Niin monta asukkaita yhteisellä on nyt? En minäkään sen muista. 10 asukkaat, siellä on 10 asukkaat enää jäljellä Pitrotan talossa. 10 asukkaat jäljellä Pitrotan talossa. Ja Pitrotan, nyt puhutaan Pitrotan Suomesta, eli Pitrotan Suomesta, niin siellä on tippunut nyt 2 ihmistä sunnuntaina. Taas tippuu, joku Pitrotan talossa tippuu. Mutta käy kattoo Pitrotan, voi käy kattoo. Mutta voit seurata 24h tuntia. Ruutuprussalla voisi seurata Pitrotoa. Seuraa Bruusepussa, jos sulla Ruutuprus sulla. Eli voisi siellä katsoa Pitrotoa, mitä ne juuri nyt tekee, Pitrotoa tekee. Ei Pitrotoa, puhutaan Pitrotoa. Eli nyt on Pitrotoa, nyt on... Siellä on 10 asukkaita jäljellä. Ja monta viikkoa näitä jäljellä on, en osaa sanoa. Näkee sitten on enää monta ihmistä jäljellä, monta osaa on tehtyä, mutta Pitrotan talossa on nyt 10 asukasta siellä ja nyt Pitrotan on vähän viikotehtävänne. Hyvä viikotehtävä ainakin mun mielestä hyvä viikotehtävä Pitrotossa. Ainakin mun mielestä hyvä viikotehtävä Pitrotossa ja Pitrotan Suomi. Okei, Pitrotossa tippui nyt ne 2 ihmistä tippuu, mitä uusi asukas oli siellä. Tippuu siellä just siitä Pitrotan talossa, mutta ei mitään, se mitä Pitrotan puhutaan niin nyt, niin se, että Pitrotan pitäisi sisältää kaiken näköistä, siis sisältää kaiken, mutta käy katsomata Ruutuprussalta, voikin seurata 24-7h tuntia, voikin seurata Ruutuprussalta, käy katsoa siellä, kun itse seuraamaan Pitrotan, mutta jos sä haluat katsoa Pitrotan, oikein katsoa Pitrotan, niin kannattaa katsoa Pitrotan, mitä tapahtuu just siellä, tai mitä tapahtuu Pitrotan. Ja se, että Pitrotan, puhutaan Pitrotan Suomessa, niin Pitrotan Suomi, niin tämä on semmoinen, ja ne joutuu olla siellä monta viikkoa ilman kännykkää, ilman mitään yhteyttä, ei mitään. Saa olla, ja ne ei pääse ulos silloin tällöin ulos käymään tupakalla siellä ja tälleen. Niin se vähän, että mitä se Pitrotan talo sisältää. Olen nähnyt, että Pitrotan nyt on mennyt tässä. Pitrotan on mennyt päiviä, niin katsotaan mitä käy Pitrotan talossa. Käy sitten tällä viikolla. Käy kuka taas kuka tippuu sunnuntai tippuu, Pitrotan tippuu. Ei yhtään tiedä, että kuka tippuu sunnuntai tippuu, Pitrotan tippuu. Mutta Pitrotan Suomessa asukkaat on 10 asukkaat, nyt siellä on viikotehtäväkin käynnissä.
nyt siellä pikkututalossa ja käy kattoo ruutu plussalla se viikkotehtävä, mikä viikkotehtävä siellä on menossa. Ja se, että mitä Bittuton Suomi tapahtuu jo nyt siellä tapahtuu, käy kattomaan Bittuton Suomi. Se on moro moro! Moi moi!